No niin. Täällä on Stasis 2 demo. Ensimmäinen Stasis oli peli, mitä mä ryhmärahoitin. Olin mukana ryhmärahoittamassa. Ja se on eteläafrikkalaisen indie-pelikehittäjän, jotka on kaksi veljestä, tuottama peli. Niitä on itse asiassa tullut niin kuin nelisen peli, ja tämä olisi niin kuin neljäs peli. Stasis oli avaruuskauhua. Nämä kaikki on periaatteessa avaruuskauhua. Kane oli muuten vaan ällö, ja Beautiful Desolation sai artistisia palkintoja hienosta grafiikasta. Tää on niin, voitais niin sanotusti määritellä, että näitten Brotherhood Gamesin pelit on niinku ällöskifiä. Eli se on tosiaan niinku kauhua, ei sovi pienille, ja sitten siinä on jotain tosi semmoista niljakasta, ikävää, tai jotain muuta sellaista, niin kattelin, että missä mun juomat on. niin. Testataan. Tekstitykset on päällä. Tää on tosiaan pelin demo. Gokista saatavilla. Kaikki hyvät pelit alkaa Nietzscheltä lainauksella. Siltä tiedetään muutamia tämmösiä lainauksia. This is Salvage Barge, Kilo Delta, Kilo 1-2. Calling on VH Channel 1-6. Over. Nothing on the AIS? Nothing. Keep trying. Avustietokannassa. TC-15! Shit! It's a Kane Corpion! Paha. I see a docking port up ahead. Hold on tight! Rope's tied off. And the rain's letting up a bit. And the foxhounds are live and sniffing. You think these mapping drones are worth it? Well, Frankie used them on his last salvage. Saved him 3 days of paperwork. I still think they take away the fun of searching the unknown. Foxhound mapping network connected. I'm gonna head on to the lake shortly. Are you sure you don't need help out there? In a bit. Husband's job to make sure it's safe for his woman. I know, I'm your buddy. Hey, before you head out, let me sync up quantum storage devices. Quantum storage device shared storage is now concurrent. Is yours active? Yep, but I still can't find the spare. Oh, it's on Moses. Needed its battery. Smart. That's my girl. Some stuff shifted on the Hope shelf. Point and click seikkailu. Are these right? No. Nah, these can't be right. This much steel won't even cover the cost to have it weighed. This hall will set us up for a long time. I hope.
viimeiset mahdollisuudet tässä näillä. Klikata, niin pääsi eteenpäin. Eli nää on ei isometristä seikkailua. Radio check, video check, vitals check. Blue Sky Systems plug suit is active. All systems are nominal. I hear you. You seeing what I'm seeing? Mm-hmm. Plug suit is live. Signal is good. I don't think this was scuttled. Too much equipment left behind. Crafting patches. This size, those bulkheads are magnetically sealed. Beautiful Desolation ja alku oli kyllä hyvin mielenkiintoinen. All this equipment. Why would they leave it? Yeah, well, their loss, our gain. This is how we get out from everything. It's our new start. I know, you're right. I'm just being cautious. Magneettisesti, eli pitäisi suljettu, eli magneettinen kenttä pitäisi saada aikaiseksi. Tämä. Tämä vähän hämärä tyyli aina välillä, kun pystyy menemään tavaroiden taakse. Isometrinen seikkailu, mutta taiteilemaan. Perinteistä niin kuin ongelmanratkaisua. But it doesn't look like it's spinning. Explains why we didn't pick up any radio chatter. Could we get it running? It's behind bars right now. But yeah, looks intact. I'm coming up.
Deep Sea 15. Hey, ever heard of a deep sea designation? Nope, but there's at least 15 of them. That looks heavy. Oh, I always do the heavy lifting. Open up jars, pick up boxes, lift spirits. See? Spirits lifted. Tarvitaan kaksi sinne, että ne pystyy korjaamaan jonkun. Boxes are always a little tricky. Antaa tulla kaverille esineen. No, okay. Selvä. Kaksin peria. No, nyt se on korjattu. Something to pry off this lock. Too bad we lost our crowbar. Hey, that seagull was eating my sandwich. Heittänyt sorkkararulla lokkia. Okei, löytyisköhän täältä. Three portable card scanners. 17 board grafting badges. Okei, tässä on lukku toinen. Sorkkarauta pitäisi jostain löytyä. Okei, niin mä en taas voi pelata muuta kuin yhden. Tää periaatteessa niinku... Jos olisi jotain hukannut, niin... Tuo näyttää ainakin suunnat siis. Jossain seikkailupeleissä voi ehkä niinku sillain... Sen esineen laitoja tosiaan niinku...
nainen pystyis varmaan kyllä tosta menemään yli. Rami pelaamassa seikkailupelejä jatkuvaa harkaa. Kaveri pystyy rikkomaan asioita, jos sillä on joku esine. Jos ne menetti sen sorkkaradan, mihin se menetti sen? Ja näissä seikkailupeleissä aina pahinta, että tosiaan niin kun menettää sen idean, niin sitten sen menettää. Pitäisi olla äärimmäisen loogisia siltikin, niin kun, no, ei nyt välttämättä ole hirveän loogisia. Nää ongelmat. Et, kun se voi olla, että se näyttää tosi pieneltä pikselimakkaiselta sitten loppujen lopuksi esine, mikä sä tarvitset. Ja edelleenkin se on sitä, että sä etsit oikean esineen. Tästä menee yli. Mä pystyn jo. Näin se vaihtuikin. Opettelen peliä tässä samalla. Charlie, I said it's not safe. Oh, ye of little faith. No! Jaha. Siinä meni palkki. Wow, this is some good quality scrap. Hyvää romua. Some damage here, but everything looks sturdy enough. Please, be careful. I know, always. Okay, jos noi
hajonnut tosta. Niin jos no kettingit katkaisit, looks niin. Like this is the only way in. It's rusted shut. Sillä aikaa. Tää ei tuo pääse liikkeelle. Blip, blip, blip. Joo. Miettimistauko. Tää on vähän sillä, että mistä mä en ole katsonut. Asioiden rikkominen enemmän olisi ehkä tuon miehen tota juttuja. Pystyn antaa niinku tää joku kvanttimuisti tämmönen hässäkkä, niin mä pystyn periaatteessa antamaan niinku kaukaa esineitä. Pensi sen vaan suoreksi. Okei, ymmärrän. Open sesame! Okei. Bastard log. Ymmärrän. A cigarette. Got it. Ruosteen poista, joo. Niin, kun se on ruostunut umpeen se ikkuna. Oh, it's run out of fuel. No, toi varmaan tarvii ton ruosteen poista. Jaa, tää on jonkinlainen. Tiedän moottori. Rest in peace. That... that was terrible. Okay, heading inside. You know the drill. Check for people. Be safe. Oh, whoa. It's dark. Watch your footing. Miten voi pysyä rauhallisena? Charlie, why is that? It's dead. A corpse. Okay, I'm calling it. We're bugging out. Just call this in and let the authorities deal with it. No, Mac. No, this is our fine. Perusvirhe. We need this. Charlie. Mac. I've made the call. We go on. Roger.
just... Be careful. I know. Minä tein henteri vielä. Ehkä jotain on salainmuutteena. Hieno homma. Symbols? My god. Never seen anything like it. Tätä ei nyt löydy mitään. Tää voisi heittää tietysti tuonne. Without power, this elevator's not going anywhere. Working on it. Hey, found a fuel cylinder resupply station. Arvasin. Well, that'll come in handy. Todennut, että näillä oli polttoaine lopussa tämmönen. Ohjeet oli ulkona. Löydettiin täältä tää näin tää. Ei, tämä. Tuolta katolta oli se. Löytyi paperi, missä oli oikee tota noin niin kuin AFGJJA.
substation, eli... Kun olen insinööri, niin en välttämättä tajua näistä mitään, mutta... JJ on ympäröity. Mikähän tää on? Sitä näitä näet, siitä pitää lukea sitä virtapiiriä jostain tietystä suunnasta. Toi ensiksi. Toi. Ehkä. En ole nyt ihan varma. Voisi tietysti katsoa vähän niinku... Onko vinkkejä niinku lähistöllä? Yleensä näissä puutlaissa on vaan se yksi vaihtoehto, oikea ratkaisu. Sitten sä tajuat tätä logiikkaa, niin... Ja tässäkään pelissä ei ole... Ei ole todennäköisesti mitään. Pinkkejä välttämättä.
ei mitään muuta. Jännää, eikö sä ollut täällä sisällä? Oikeesti tohon. Ei sentään oo koodia kai verrattu. Se olisi ehkä vähän turhan seikkailupelimäinen ratkaisu. Täällä ei näytä olevan mitään. Oli muistaakseni jotain insinööritasoisia putseleja jossain peleissä. Tuossa on QR-koodi. Mitä me ruvetaan tekemään on se, että me varmaan... Katsotaan QR-koodi. Ei tää on nykyaikaa tietysti, että se voisi vaikka QR-koodilla olla sitten niinku peliohjeita. Sit kun tossa lukee start, niin mä oletan, että siltä kohdalta pitäisi ensimmäisenä ja sitten toi kiinnittyy huomio tuohon noin JJ:hin. Sitten A on niinku kans ympäröity tässä kuvassa. Niin. Okei. Okay. Tää oli tota noin niinku... There are no clues here. Joo. Hyvä juttu, pojat. Tää on niinku ainoa vinkki, ja sillä pitäis pärjätä. Okei, siis toi virtapiiri menee päälle. Pom. Jos nyt mä voin vinkin tohon pistää. Tämmönen vaiva tuli tehtyä. Sitä vinkkiä pitäisi tulkita siis. Mm.
näin nopeasti tosiaan niinku nykyään. Tää on näitä juttuja taas, että niinku, joo, jos sä tajuat sen, että niin sitten tulee hyvä olo ja näin edespäin. Mutta kun seikkailupeleissä niinku, pelaajat päätyy johonkin kohtaan jumittamaan, niin se on taas niinku, sillä, että kuinka reilua tää nyt sitten oikeesti on. On jäänyt kiinni tähän näin. Okei. Eli nää ilmeisesti niinku joo. Nää niinku tuossa oli tuossa yhdessä jutussa, että nää niinku substationit ensimmäinen ja neljäs, niin niinku niissä on oikosulku. Ja tää on periaatteessa kai hämäystä. AFGJ. Okei, pelaajana pistää näin. Tän jälkeen niinku se ihmettelee, miksei se toimi. Missä teksteistä oli itse asiassa siitä? Tässä on nämä tekstit. Täytyy disable substation, miksi on ne? Okei, eli ykkönen ja nelonen niin kun menee oikosukkuun. Nyt se lähti. Joo. Eli ei olisi pitänyt. Mapping vector updated. Okay. There is a control room through that sealed door on the upper deck. If we're gonna override the lockdown, that's where we can do it. Copy that. Lockdowni pois. Kummituslaivassa. Selvä. Niin siis tekstissä oli vinkki. Sitten oli niinkun, se piti tuohon paperiin yhdistää. Eli niinku, ja siis se edelleen, siis se muakin hämmästi toi noin JJ, mikä oli
piirre ympäröity. Vaan ilman mitään syytä sitä paperista. I ain't squeezing through there. Maybe there's another way. What about Moses? The toy. He's helped sort scrap before. Already has a comm rig and QSD attached. I don't know, Charlie. He's smart and he's small. Just be nice to him, okay? For me, here's his key. Jaha. Moses-niminen robotti. Karehu. Ei ole selkeetä. Moinen sotku. Entenkin tuossa. Karhu pitäisi olla jossain. Että omalla aluksella. Todennäköisesti. Super toi. Yritin pari kertaa sitä, mutta my name is Moses. And I am Hopes. Best friend. You remember me? Dad. No, not Dad. Mac. Dad Mac. Just Mac. Or Captain. If you're feeling generous. Yes, Captain Mac. You? You
to head up to the top of the rig and squeeze through the open door there. Yes, Captain. Mum, where is Hope? Hope's not with us anymore. I miss playing with her. I do not like water. Nothing. There are lots of places to hide. Should we play hide and seek? No, not right now, Moses. Okay, Mum. I'm inside. Okay, now you need to get to the control room. It's on the other side of that bulkhead. This is not safe to eat. Food's still on the plates. They sure left in a hurry. Ooh, a game! Can we play it? Maybe later, Slick. Just keep looking around. Kitchens can be dangerous places. There is nothing in here. Not even cake. Nothing in here. Not even a small treat. Uh-oh. Someone could get hurt if this lays around. Mielenkiintoinen valinta pelihahmoksi. Control room. Great. Find an access point and override the security lock. Am I allowed to do that? We're giving you permission. Kirjoitettu jotain tohon noin lasiin. Hello. My name is Moses. What is your name? It's okay if you don't want to talk. Sometimes it's nice to just be quiet. Okay. Someone. Jaha. Tänne on batterilatauspiste. Tänne vaan vähän lähemmäs, niin se toimii.
No, helpas. Hope would love these colors. Yellow is her favorite. Ah, se pisti and virhe, blue. Koko virhe koko paikkaan. And red. Se on jonkinlainen vedenalainen. Tuli kohta kans. Tää on jonkinlainen tämmönen hyvin jännä. No. This is not safe to eat. Just to say. Mäkin nyt pitäis avata. Ovet. Mutta tää ei. What the draw this on my chaos. Hyvä kun nää kommentoi niinku eri tavalla näitä. Two more bodies here. Are they like the one you saw upstairs? No. No, what's left of these are in body bags. Oh, have you seen enough, Charlie? Let's bounce. No, Mac. We can't. Just a little while longer. We need this. We need it. Patysfääri itse asiassa. Joo, menee veri jäljelle. Hyvä homma.
taas täältä ensiksi. Interesting. Huh. The skeleton looks deformed. You ain't thinking radiation or anything, are ya? No abnormal radiation detected. No. Hyvin menee. No, this is old. Very old. This thing is huge! It looks like it can take an enormous amount of pressure. How far down do you reckon they were going? With equipment like this? Deep. Very deep. Huh. What the hell? This isn't an oil rig. It's some sort of lab. Explains why there ain't no AIS. They're operating in the black out here. Hyvä homma. Wow. It's redacted. It's beautiful. Malkarmilla on tavalla varmasti. Menee onnoksi. Hyvä homma. Charlie, what is that? Looks like it's from some sort of museum. Ei ole se sana, mitä mä käyttäisin, mutta onko? Mäkille pitäisi avata ovet. Access portti. No niin, tutkin tuossa vähän. Joo, ilmeisesti tuolla karhulla pitäisi olla jonkinlainen kerointikyky, mikä nyt ei useammasta yrityksestä huolimatta ilmestynyt sille, eli kokeilin uudestaan pelata, mutta karhu ei edelleenkään saanut hakkerointikykyä. Eli niin kuin, no, tää on aikainen alfa-demo. Peli on ilmestymässä tässä vaiheessa. Tästä jonkinlaista viileitä Lovecraft-maista kauhua meren pohjassa. Näin edespäin. Eli niin kuin vähän esimakoa pelistä, ei päästy ihan demon loppuun asti. Näin nämä kehitysvaiheessa olevat pelit aika usein niin kuin tuppaa olemaan, että tosiaan niin kuin ei välttämättä toimi ihan niin hyvin kuin pitäisi. Tai sitten mä oon vaan hyvä rikkoa näitä pelejä. Sekin on yksi hyvä vaihtoehto. Mutta seuraavalla kerralla jotain muuta karseita.